Ja tuo Lindan esitys oli todella mielenkiintoinen, mutta se toi myös sen ainakin itselleni mieleen, että taas kerran huomasin, että miten paljon on asioita, joita ei tiedä ja joista pitäisi ottaa selvää paremmin. Mutta tämä on varmaan tämä koko elämä tällaista oppimista ja siinä mielessä myös tämä meidän digituen koordinointi on tällaista asiaa, joka muuttuu sitä mukaan, mitä tämä digituki kehittyy, mitä enemmän niin kuin nämä laitteet ja kaikki tällaiset asiat muuttuu, niin myös tämä digituen koordinointi siinä ohessa muuttuu. Ja tämän aamupäivän aikana varmaan kuulette sen, että meillä eri maakunnissa on näitä asioita lähestytty hiukan eri tavalla. Eli maakuntien tilanne on vaikuttanut siihen, että miten tätä digituen koordinointia on toteutettu ja tehty. Ja jos nyt ajatellaan, että meillä silloin aikoinaan toi ensimmäinen vaihe tästä hankkeesta, kun käynnistettiin, niin silloin meillä mietittiin sitä just, että ihmisten osallisuus on erityisen tärkeää tulevaisuudessa. Ja mitään sähköisiä palveluita ei voi kehittää, jollei eri tahoilla ole mahdollisuutta käyttää niitä palveluita. Ja se aiheutti sen, että meillä siirryttiin sitten tässä mietinnässä siihen, että maakunnan liitto ei ole se taho, jolla on parhaat yhteydet tänne niin kuin käyttäjiin. Meillä voidaan hoitaa edunvalvontaa infran suhteen ja vastaavaa tehdä, mutta meillä ei ollut samanlaista yhteyttä tänne niin kuin käyttäjiin, ja sen vuoksi meillä otettiin Exote vahvasti tähän mukaan. Eli meillähän Exote on tässä 100-prosenttisella työpanoksella, ja sitten meillä niin kuin liiton puolelta ollaan vain osittain tässä mukana, ja sen lisäksi meillä on vielä Imatran kaupunki tähän otettu mukaan, että saadaan myös toi alueen pohjoispää mukaan. Voisit Kaisa vaikka vaihtaa sieltä seuraavan. Eli meidän lähtötilanne syksyllä oli tällainen, eli meillä ei ollut tällaista digitukiverkostoa. Meillä oli tietynlaisia hankkeita kyllä täällä toteutettu, jotka liittyi digitukeen, mutta ei ollut varsinaista verkostoa. Mutta sitten sen aikana, tämän hankkeen aikana sit saatiin muodostettua verkosto. Siinä oli silloin noin 36 jäsentä ja sen lisäksi perustettiin tällainen Facebook-ryhmä. Ja silloin kohderyhmäksi valittiin ikääntyneet sen ensimmäisen hankkeen niin kuin aikana. Ja sitten siellä oli hyödynsaajina oli lähinnä nämä digituen tarjoajat sekä sitten digituen tarvitsijat. Eli ajateltiin, että tällainen vertaistuki myös näille digituen tarjoajille olisi tällainen olennainen asia. Ja sitten tietysti silloin kun tätä käynnisteltiin tätä hanketta, niin tuli tämä koronapandemia. No, se vaikeutti sitten tämän lähituen tarjoamisen, ja se lähituki oli just sellaista, mitä lähinnä nämä ikääntyneet olisi halunnut, että ne eivät niinkään halunneet tällaista etätukea. Eli se aiheutti ongelmia tähän tarjontaan, mutta toisaalta se myös muutti tämän tilanteen niin, että se tuen määrä, jota tarvittiin, se lisääntyi merkittävästi. Ja miten sitten meillä niin kuin saatiin tätä asiaa vietyä siinä vaiheessa eteenpäin, että mistä niin kuin saatiin tietää, että mitä tukea tarvitaan ja mitä täällä on tarjolla, niin silloin EXO teki tällaisen aika massiivisen digitaitokyselyn. Se
tehtiin puhelimitse siihen. Siinä oli yli 8000 ikääntynyttä, jotka kontaktoitiin joko puhelimitse tai kirjeitse. Eli se oli todella tällainen laaja kysely, ja sen perusteella saatiin sitten tietää, että mikä on Etelä-Karjalan tilanne, minkälaista tarjontaa täällä on ja toisaalta minkälaista tarjontaa täällä tarvitaan. Ja myös se, että minkälaista osaamista näillä henkilöillä, jotka sitä tukea tarvitsevat, niin minkälaista perusosaamista heillä on. Ja tämän lähtötilanteen ja tämän jälkeen sitten siirryttiin sitten siihen seuraavaan vaiheeseen, eli tähän uuteen hankkeeseen, ja lähdettiin viemään tätä digitukiasiaa sitten eteenpäin tämän uuden hankkeen osalta. Ja Kaisa jatkaa sitten siitä, eli Kaisa on nimenomaan tämä meidän 100-prosenttisesti käytössä ollut koordinaattori, jota ilman ei kyllä varmasti oltaisi pärjätty. Kiitos, Päivi. Eli minä jatkan tästä, ja tosiaan olen siis Exotelta ja tämän hankkeen koordinaattori, kuten Päivi tuossa kertoi. Ja kuten oli puhetta, niin sitä digitukiverkostoa ei silloin vielä alussa ollut, ja sitä tosi hienosti rakennettiin sen ensimmäisen hankekauden aikana, ja minä hyppäsin mukaan tähän sitten tokalla kaudella. Ja tässä on nyt vähän kuvana tätä nykytilannetta Etelä-Karjalan digitukiverkostossa tällä hetkellä. Eli me ollaan tuossa keskellä tämä hankeporukka, Etelä-Karjalan liitto, Exote ja Imatran kaupunki. Ja alhaalla näkyy kaikkien meidän 9 kunnan logot, eli kaikki kunnat on tässä mukana, ja sitä myötä toki kuntien kirjastot ja muut mahdolliset toimijat. Ja sitten meillä on tosi värikäs ja hieno ja monipuolinen verkosto, kuten huomaatte, eli meillä on mukana pankkeja, Kelaa, TE-palveluita. Sitten meillä on vapaaehtoistoiminta ollut aika iso osa myös tämän verkoston toimintaa, tuolta verkosta virtaa, alueohjaajan tarjoama digituki. Sitten meillä on koulutuspuolelta mukana Joutsenon opistoa ja Etelä-Karjalan kansalaisopistoa ja ammattikoulu Sampoa ja Lappia, eli meidän ammattikorkeata. Ja monikulttuurista digitukea esimerkiksi tarjoaa tuolla Imatralla toi Kipinä. Ja tosi paljon erilaisia hanketoimijoita mukana, ja me verkosto on kasvanut ihan valtavasti. Eli meillä on tällä hetkellä yli 100 jäsentä tässä Etelä-Karjalan digitukiverkossa mukana. Sitten jos katsotaan vähän enemmän tätä kirjastojen roolia. Eli kirjastot on ollut tosi aktiivisesti mukana tässä, ja niin kuin kansalaiset kyllä luottaa kirjastoapuun, että se mikä meidän alueella kuuluu, niin kirjastoista kuin sit kuntalaisilta. Et kirjastot on niitä paikkoja, mistä sitä apua lähdetään pyytämään, vähän niin kuin melkein joka asiaan, mutta tosi paljon myös tähän digitukiasiaan. Ja kirjastot on meidän alueella tehnyt tosi hyvin yhteistyötä myös muiden toimijoiden kanssa. Eli kirjaston tiloissa Etelä-Karjalassa on järjestetty tällaisia yhteisdigitukitilaisuuksia, muun muassa pankkien ja muiden toimijoiden kanssa. Toki nyt sitten korona-ajan ne kaikki on ollut tauolla, se lähituki, ja nyt sitä ollaan käynnistelemässä uudestaan. Ja se, mitä on kuullut meidän verkostolta, niin tarvetta todellakin on, että vielä ei ole mainostettu eikä markkinoitu sen suuremmin taas lähitukea, mutta kävijöitä riittää ja avun tarvitsijoita tulee kyllä ovista sisään. Ja tuohon lueteltu Etelä-Karjalan kirjastot, jotka ovat olleet aktiivisesti verkoston jäseninä mukana meidän toiminnassa, eli Ylämaan kirjasto, sitten Lappeenrannan kirjastoista, Joutsenosta, Luumäeltä, Parikkalasta, Rautjärveltä, Ruokolahelta ja Imatralta. Ja toki myös, kuten sanoin, niin kaikki kunnat tässä on mukana, eli myös se tieto on kulkenut meidän verkoston kuntayhdyshenkilöiden kautta sitten muihinkin kirjastoihin, mutta nämä on vielä oikein erityisen aktiivisesti ollut mukana. Sitten halutaan näyttää teille meidän hieno viestintäkampanja, joka tehtiin yhdessä meidän verkostolaisten kanssa. Eli näitä oli 3. Tämä ensimmäinen isoin juliste tässä on kirjastoaiheinen. Se suunniteltiin ja tehtiin yhdessä kirjastonväen kanssa. Sitten meillä on tuo terveysaiheinen tuossa vieressä, ja 3. on sitten tuommoinen vahvaa tunnistautumiseen ja pankkiasiointiin liittyvä.
Eli meillä oli ihan semmoinen Etelä-Saimaan eli paperilehdessä etusivukampanja viime keväänä, missä mainostettiin tätä digitukia ja digitukiverkostoa juuri kirjastojenkin osalta. Ja sen lisäksi nyt tällä hetkellä sitten meidän aluekirjastoista voi löytää julisteena tämän saman hienon esitteen. Sitten näyttäisin tämmöiset printtiesitteet, mitä ollaan tehty. Eli toki meillä on koottu nettiin se tieto, missä Etelä-Karjalassa digitukea saa. Se on Etelä-Karjalan liiton sivuilla. Mutta kuten on todettu, niin läheskään kaikki ei netistä sitä tietoa osaa etsiä tai halua etsiä tai edes pysty löytämään, jos ei välineitä ole käytössä. Niin meidän hankkeessa on nähty tärkeänä se, että saadaan se tieto tällaiseen printtimuotoon ja paperiesitteeksi. Niin tuossa näkyy kuvat, eli siellä ekalla hankekaudella digineuvontaesite oli tuommoinen Etelä-Karjalan väreissä jaettu, ja sitä jaettiin laajasti ympäri maakuntaa, muun muassa kirjastoihin sitten kansalaisille jaettavaksi, ja sinne oli listattu, mistä digitukea meidän alueella saa. Ja nyt sitten vasemmanpuoleinen on tämä juurikin uunituore tänä syksynä valmistunut digitukiesite, johon on lueteltu tuolla tavalla kunnittain. Tuossa näkyy esimerkkisivulla Leminluumaa ja Parikalla digitukea. Niin meidän alueella tarjottavaa digitukia. Siellä on yhteystiedot, käyntiosoitteet ja puhelinnumerot. Eli tämä on jaossa myös tosi laajasti meidän Exoten toimipisteissä ja samoin sitten kirjastoissa ja kunnan taloilla. Ja siellä, missä ihmiset nyt hiljalleen alkaa liikkumaan, kun korona rupeaa väistymään. Eli tietoa on jaettu laajasti ja tosiaan isosti voin kiittää kyllä meidän kirjastotoimijoita, että niiden rooli on ollut ihan valtava tässä ja heidän tarjoama tuki on kyllä meidän kansalaisille ihan korvaamatonta. Ja sitten oikeastaan voisin antaa puheenvuoron taas Päiville. Päivi voi käydä vähän meidän hankkeen tuloksia vielä tarkemmin läpi. Joo, kiitos Kaisa. Eli meillä nyt sitten, kun tämä hanke päättyy nykymuodossa, niin ollaan päästy sellaiseen tilanteeseen, että tämä digituki kattaa tällä hetkellä koko Etelä-Karjalan alueen. Tarkoittaa sitä, että jokainen kunta on jossakin muodossa mukana. Eli joko siellä on, siellä on tällainen yhdyshenkilö nimettynä, sitten siellä voi olla kirjasto, voi olla mukana, tai sitten kunta on muulla tavoin mukana. Ja kuten tuossa Kaisan tuossa yhdellä dialla jo tuli esiin, niin verkosto on huomattavasti kasvanut. Et kun lähdettiin siitä 36 sen ensimmäisen vaiheen jälkeen liikkeelle, niin nyt meillä on tällä hetkellä 101 jäsentä tässä. Eli siellä on hyvin erilaisia jäseniä, että kaikki ei ole niin kuin samalla tavalla mukana tässä. Että osa on aktiivisemmin mukana, siellä on tällaisia yhdistysten henkilöitä, jotka sitten hoitaa omissa yhdistyksissään. Sitten on kirjastoja, pankkeja, niin kuin tuosta yhdeltä dialta näkyy, että siellä on todellakin erilaisia toimijoita. Ja se on sinänsä se on erittäin hyväkin, että on erilaisia, koska silloin se vertaistuki ja laajuus on isompi. Sen lisäksi tämä digituki on sillä tavalla monipuolistunut, että ollaan saatu tällaisia uusia kohderyhmiä. Eli enää meillä ei ole pelkästään ikääntyneet. Meillä on otettu mukaan nuoret, maahanmuuttajat, sitten tällaiset erityisryhmät. Siellä on tällaisia vammaisia ja muita, niin heidät on myös yritetty nyt sitten saada tähän toimintaan mukaan. Iso asia on myös se, että digituen tunnettuus on lisääntynyt ja siinä nimenomaan on näillä verkoston jäsenillä merkittävä rooli. Eli he ovat vieneet tätä viestiä eteenpäin, että tällaista tukea on tarjolla. Ja myös sit kaikki nämä viestintäkampanjat ja tapahtumat on auttanut tätä asiaa. Eli me ollaan päästy nyt, vaikka korona on ollut, niin ollaan päästy kahteen tällaiseen isompaan
yleisötapahtumaan. Eli tuossa Lappeenrannan kaupungintalon edessä on elokuussa ollut nyt muutamana vuonna tällainen Green Reality-karnevaali, jolla on oltu siellä mukana tarjoamassa sitten tietoa tästä digituesta. Ja nimenomaan niin, että siellä nämä digituen antajat on ollut niin kuin pääroolissa. Ja sen lisäksi sitten, niin kuin Kaisa tuossa näytti, niin meillä on tehty näitä esitteitä ja sitten kerrottu yleisemminkin tästä tarjonnasta. Ja näissä olette huomannut nyt näissä meidän dioissa tällaisia henkilöhahmoja, ja ne liittyvät tällaiseen miikkulaisten perheeseen, joka otettiin käyttöön silloin, kun tätä maakunta- ja sote-uudistusta alettiin tekemään. Eli 2017 otettiin tällainen perhe, jolle keksittiin tällaiset taustatarinat. Ja nyt sitten aktivoitiin nämä tämän digituen yhteydessä, ja tiedän, että näitä samoja hahmoja käytetään myös nyt tässä niin kuin sote- ja pelastuslaitosyhteistyön lisäämisessä, niin niitä myös siellä käytetään. Eli nämä on sillä tavalla koko maakunnassa aika paljon esillä ja tuovat sitten näitä maakunnallisia hankkeita ja maakunnallisia asioita esiin, ja näitä myös nyt sitten hyödynnettiin tässä meidän hankkeessa. Ja se, mikä tietysti nyt, kun tämä siirtyy meiltä pois, tämä hanke tai tämä koordinointi, niin se, mitä tässä jatkon kannalta meillä on toiveena, on tietysti, että kaikki nämä tuen antajat edelleenkin ovat mukana tässä. Ja sitten sen lisäksi tämä tällainen alueellisuus säilyisi myös tulevaisuudessa. Eli kuten nyt pian huomaatte, niin tämä meidän jo tämänhetkinen digituen koordinointi on hyvin erilaista eri maakunnista, niin toivotaan, että se myös tulevaisuudessa otetaan huomioon, ja jotta sitten tämä asia menisi edelleen eteenpäin, niin senkin vuoksi niin tällainen yleinen aktiivisuus olisi hyvä, ja eihän mistään tällaisesta uudesta asiasta olisi hyötyä, jollei sitä osaamista saada siirrettyä kaikille eri tahoille. Ja sen vuoksi tämä on asiana erittäin, erittäin tärkeä myös maakunnallisesti. Ja olettaisin, että se, mitä olen sivusta seurannut, niin esimerkiksi tätä tulevaisuutta, niin tämä erityisesti täällä sote-puolella, missä on sekä työntekijäpulaa että niin kuin tarve ratkaista sitä esimerkiksi tällaisilla sähköisillä palveluilla, joita henkilöt pystyvät käyttämään, niin se on vaatimus, jota pystytään ainoastaan viemään eteenpäin, jos meillä löytyy niitä osaavia käyttäjiä. Ja osaavia käyttäjiä saadaan vain just tällaisella digituen tarjonnan avulla. Se oikeastaan omasta puolestani, eli mukavaa ja antoisaa päivää teille kaikille, ja toivon, että tämä yhteistyö kirjastojen kanssa niin jatkuu, on sitten digituen tarjoajana kuka tahansa tai digituen koordinoijana kuka tahansa, niin toivon, että tämä hyvä yhteistyö jatkuu tulevaisuudessakin. Mutta annan sitten vielä Kaisalle mahdollisuuden omalta osalta sanoa loppusanoja. Kiitos, Päivi. Eli tosiaan kyllähän tämä digituki-asia ja tämä
digitaitoasia, niin tämä työ jatkuu ja toivottavasti tehdään sitä sujuvassa ja hyvässä yhteistyössä jatkossakin niin Etelä-Karjalassa kuin sit myös valtakunnallisesti. Että on meidän kaikkien etu niin ammattilaisten kuin kansalaisten, että saadaan digitaitoja kohennettua ja pysytään tässä digikelkassa mukana. Eli minun puolesta kanssa kiitos kaikille ja mielenkiinnolla jäädään kuulolla. Sitten seuraavaksi oli Päijät-Hämeen vuoro ilmeisesti, että mitä siellä on tehty. Kiitos.